Moi vaan kaikille munkin puolesta. No tosiaan Mikko Ailulanta ja tuun tuolta Profiam sosiaalipalveluista. Kiitos järjestäjätahoille mukaan kutsumisesta. Meitä on toivottu lyhyttä katsausta vähän meidän Profiamin moniammatillisiin lastensuojelupalveluihin, erityisesti erilaisen osaamisen yhteensovittamisen näkökulmasta nyt sitten liittyen tähän päivän teemaan. Ja koitetaan käydä tässä. Yritin mitoittaa tätä esitystä jotenkin ja sitten se karkas käsistä. Koitetaan ehtiä. Ihan lyhyesti. Profiamista ollaan siis yksityinen moniammatillisia lastensuojelukotiin vietäviä palveluita tuottava toimija. Ja tuolta vuodesta 2013 lähtien ollaan tätä meidän tekemistä tässä toteutettu ja kehitetty. Ja meidän palveluiden ja kaiken tekemisen pohjana on vahvasti sellainen laaja ja monipuolinen ammattiosaaminen, eli se moniammatillisuus, monialaisuus tulee hyvin vahvasti siinä meidän tekemisen niin kuin kärkenä ja pohjana. Kaikkinensa tällä hetkellä Profiamilla työskentelee 70 aika tarkkaan alan asiantuntijaa, on sosiaali-, terveys- ja kasvatusalan ammattilaisia. Ja se sitten mitä tehdään, niin on tosiaan siinä perheiden arkeen pääosin lastensuojelun tukitoimena toteutettua työtä ja vahvasti sinne perheiden yksilöllisiin tarpeisiin suunniteltuina kokonaisuuksina. Ja missä tämä ehkä vahvimmin sitten meidän palveluista tulee esiin, niin on nämä meidän kotiin vietävän perhekuntoutuksen palvelut sekä erilaiset kotiin vietävät arviointikokonaisuudet. Ja mitä se meidän henkilöstö ja moniammatillisuus sitten käytännössä on? Eli on ajateltu niin, että jotta saadaan toteutettua vahvasti sinne perheiden monipuolisiin haasteisiin soveltuvaa ja kohdentuvaa työtä, niin tarvitaan semmoista uudenlaista osaamisten yhteensovittamista. Ollaan rakennettu meillä sitten työtapaa ja palvelumalleja, jossa yhdistyy se vahva sosiaalialan osaaminen, eli sosiaalityöntekijät, sosionomit, monipuoliseen erityisosaamiseen, johon sitten liittyy meillä muun muassa psykologit, perheterapeutit, muut psykoterapeutit, psykiatrian osaajat, erikoislääkärit, sairaanhoitajat, on erityisopettajia ja monipuolista joukkoa. Ja tämän lisäksi toki, että on niin kuin erilaiset ammattitaustat ja ihan nämä tutkintokoulutukset, niin on sitten kaikilla työntekijöillä toki vielä omia eri aloille suuntautuvia täydennys- ja lisäkoulutuksia. Ja työpohjaa siihen vahvaan lastensuojelutyön ja lastensuojelun reunaehtojen tuntemukseen, jota tulee sitten täydennettyä sinne perheiden tilanteisiin soveltuvilla uusilla näkökulmilla ja luovalla ajattelulla. Ja lähtökohta meillä on siis se, että kaikki eri alan ammattilaiset tekee aidosti sitä lähityötä siellä perheiden kotona. Eli ei ole vain sellaista konsultoivaa tukea ja vahvistusta, vaan on viety se monipuolinen osaaminen sinne perheen arkeen sitten aidosti. Mä vähän viedä konkretian tasolle, mitä tämä esimerkiksi voi tarkoittaa tällaisen yhden case-esimerkin pohjalta, jossa meidän moniammatillisen perhekuntoutuksen palvelun tavallaan kohteena tai ketä ollaan oltu auttamassa on ollut tällainen alakouluikäisen lapsen ja hänen äitinsä perhe. Ja lähtötiedoissa on ollut, että on ollut pitkään lastensuojelun asiakkuudessa piirissä ollut tämä lapsi ja perhe ja on oltu hyvin siinä kohtaa, kun on tavallaan meitä haettu siihen mukaan, niin oltu sitten siinä kynnyksellä jo, että onko nyt huostaanotto se ainoa vaihtoehto tässä kohtaa vai onko vielä jotain muuta tehtävissä. Taustalla on ollut huolta siis sieltä erityisesti lapsen koulukäytiin liittyen ja äidin vähän puutteellisista kyvyistä siinä kohtaa tukee lasta ja lapsen kehitystä ja yleisemmin sitten siellä vanhemman elämän ja taloudenhallinnasta YM. Äidillä taustalla masennusdiagnoosi ja persoonallisuushäiriö, epäilyä ja huumeiden käyttötaustaa ja pojalla myöskin sitten omat erityistarpeensa. Tässä on sitten lähdetty siitä ajatuksesta, että jos saadaan kuitenkin tuotua semmoisella moniammatillisella perheen arkeen viedyllä tuella vielä sellaista kaivattua muutosta näiden niin kuin erilaisten muiden yritysten ja vuosien asiakkuuden jälkeen. No meillä tämmöisessä kohtaa sitten lähdetään liikkeelle siitä, että mikä se on se perheen tarve, minkälaista osaamista heidän kanssa tehtävään työhön nyt voitaisiin ajatella tarvittavan ja
ja lähdetään kokoamaan sitten työryhmä tämän perheen kanssa työskentelyyn. Aina koko työryhmä toimii tiivisti yhdessä nimenomaan perheen kokonaistilanteen tuessa ja verkostotyössä ja paljon siinä tekemisessä onkin sellaista yhteistä kenttää ja pinta-alaa aina sille koko työryhmälle, mutta sitten on myöskin ne pointtinsa, että miksi siellä on vaikka se sosiaalityöntekijä, mikä on se psykologin rooli, mitä psykiatrian osaaja tai terapiatyöosaaja tuo siihen työskentelyyn. Ja tässä on yritetty vähän nyt hahmottaa tällaisia suuntaviivoja siitä, että miten tämä meidän tiimi kyseisessä työskentelyssä on koostunut ja millaisia alueita siitä on vähän sitten työryhmän sisällä jaettu. Mutta korostan, että tämä on vahvasti niin kuin ryhmän yhteisenä prosessina viedään aina se työskentely läpi. Ja se, mitä on esimerkiksi sitten kyseisessä tilanteessa saatu aikaiseksi, niin on ollut niin, että tämä osaaminen ja tämmöinen niin monialainen työ on tuonut toivottuja muutoksia sinne perheen arkeen ja elämään. Eli on vahvasti saatu äidin vanhemmuutta, muun muassa ne mentalisaatiokykyä ja äidin ja lapsen välistä vuorovaikutusta siellä tuettua ja vahvistettua ja käyty nimenomaan sitä äidin omaa taustaa myöskin ja mitä se tuo siihen hänen tämän päivän arkeensa ja vanhemmuuteensa ja saatu sieltä avattua niitä ajatuksia sekä sitten tuettua äitiä vahvemmin sitoutumaan oman psykiatrian puolen hoitoonsa sekä saatettua myöskin hänet alkavaan yksilöpsykoterapiaan. Ja lapsen osalta on tuettu lapsen toimintakykyä, koulunkäyntiä, sitä hänen positiivisen minäkuvansa rakentumista ja tehty paljon sinne koulun suuntaan myöskin yhteistyötä. Tässä on meidän moniammatillinen tiimi työskennellyt perheen kanssa noin vuoden verran. Ollaan tietysti tiiviisti oltu yhteistyössä myöskin sitten tilaavan sosiaalityöntekijän kanssa, lapsen asioista vastaavan sosiaalityöntekijän kanssa ja onnistuttu siinä. Huostaanottoon on saatu tavallaan pyyhkästyä pois tämä uhka ja päästy sitten kevyemmällä tuella siellä eteenpäin. Joo, nyt tuossa aika alkaa päättyä ja päästään niin kuin varsinaiseen asiaan. Yritetään nämä polkaista tästä läpi vielä. Tuossa kun Anniina tähän kutsui mukaan puhumaan, niin jotenkin sitten vahvemmin tähän monitoimijaisen lastensuojelumalliin perehtyessä havaitsin, että vaikka tämä ei ole mitenkään meillä ollut sellainen ohjaava tekijä tuossa muutamia vuosia sitten, kun on palveluita alettu kehittää, niin hyvin paljon sellaisia vahvoja yhtymäkohtia kyllä tähän nyt malliin on tuossa meidän tekemisessä selkeästi ollut. Eli vahvasti sitä monitoimijaista, moniammatillista jaettua asiantuntijuutta sinne perheen tarpeeseen sovitettuna. Asiakaslähtöisyys, lapsilähtöisyys sellaisina ohjaavina periaatteina siinä työskentelyssä, systeemisyys myöskin siellä taustalla, hyvin vahva tiimi, työryhmätyön ote ja erittäin dialoginen työtapa ja se reflektion suuri määrä on ollut niitä sellaisia yhdistäviä tekijöitä varmastikin nyt sitten tähän nyt ehkä enemmän sinne myös kuntien arjen lastensuojeluun tämän uuden mallin myötä tulevaan työskentelymalliin. Ja ehkä niitä meidän ajatuksia, mitä on sitten noussut tässä, kun on nyt muutaman vuoden ajan tätä meidän tekemistä kehitetty ja toteutettu, että mitä se tavallaan vaatii, jotta tämmöinen tiimityönä toteutettu ja moniammatillista osaamista yhdistävä työtapa sitten oikeasti onnistuu ja on mahdollista. Niin tärkeää, että siinä on organisaatiossa kokonaisuudessaan sekä sitten yksittäisen perheen kanssa meillä työskentelevällä työryhmällä on sellainen yhteinen päämäärä ja tavoite, joka voi totta kai kehittyä siinä matkan varrella ja edetessä, mutta pyritään keskustelemalla siihen, että mitä me ollaan tekemässä, miksi, mihin pyritään. Vaatii paljon vuoropuhelua meillä koko organisaation sisällä siitä, että miten meillä sitä työtä tehdään, miten meillä eri osaajien tekeminen ja se ammattitaito yhdistetään ja sitten siinä yksittäisissä työryhmissä sen asiakastyön kannalta ja myös, ja Anita tuossa edellä viittasi, niin myös sitten niiden perheiden kanssa avoimesti keskustellen. Ja se, mikä on niin kuin yksi oleellinen tässä varmaan nytkin, kun jos tullaan yhdistämään sitten sitä sosiaalityön osaamista, perheterapian osaamista, haetaan sieltä verkostoista muualta sitä muuta osaamista, niin on se, että tunnetaan niitä toistemme osaamisia, mitä osaa se perheterapeutti, mitä osaa psykologi, joka tulee jostain mukaan, mikä on se psykiatriaosaajan rooli ja näin edelleen. Vaatii uskallusta vähän mennä sieltä omalta mukavuusalueelta ulos ja heittäytyä sellainen yhteiseen kokonaisuuteen ja
Ja tota, vaikka tämä on tällä jaettu vastuu, niin on koettu, että yksi oleellinen juttu on se, että on kuitenkin määritelty se vetovastuu niissä prosesseissa, jolla on viime kädessä sitten virallisesti langat käsissä. Nyt taitaa olla aika valmis. Hyvin ajoitus. Tämä meni aivan täsmällisen hienosti. Kiitoksia.